Morjens! Tähän malliin tuleekin nyt sitten tällainen elektroninen starttirele. Tuosta menee sitten tuonne starttinappulalle, minkä muuten kävin ostamassa hienon. Jack, laitanko sen tuonne alle vai tuohon näkyville? Vaikea sanoa vielä, miten ilta tuo tullessaan. Kohtahan se näkyy. No, mä tein sille starttirelle tällaisen kiinnikkeen. Kun ei mulla ollut täällä peltiä ja inspiraatio iski, niin mistä mä nyt sen leikkasinkaan? Tosta! Siitä puuttuu nyt palane. Se on ton mun ruuvilaatikon kansi. Ei se mitään. Perkele joo, eikö tää hiihina oli alla. Noin. Joo, eli laitetaanpa sitten se osa paikalleen. Jos mä en oikein laittaa sitä, niin näin jos mä laitan, niin no joo, menee paljon nätin sille. Tää on tällainen hahlo. Sitten piti tehdä. Mä jäi, kun sit tuli jääkkä. Sitten mä näin kattonut sille hyvän paikan. Se on mena just tossa. Tuurille ne laivatkin seilaa. Noin menis puukollakin helposti noin reijät. Niin vittu toi on niin tiukal toi. Toi. Johto. Eli laitetaan sit se kiinni. Tämä näin. Jos se nyt osu kohdalle. Kyllä se osuu. No yleensä aina osuu. Oho. Noin. Laitetaan sinnekin prikka taakse. No. Mutterit rupee mutkuilee mulle. Onpahan tää tarpeeksi pitkä. Tää tulee aika paljon maadotusjohtoja loppujen lopuksi tää vaatii. On tää hyvässä paikassa nyt. Missä se kypä? No, tossahan se on, kiristetään sekin saman tien. Kyllä tohon sopii. Perkelee monta mahdollisuuksia. Virtajohdot erikseen, vihreät on maita, ryypymaa. Otta starttinappulan asennus. Tossahan se olisi. Tik, tik. Tässä on 5. Hain tuosta paikalliset huoltoasemaan tätä Pertiltä. Pertti on hyvä tyyppi. Mä teet. Tuo pohjassa on piilossa. Tossa se on toisaalta ihan sama, vaikka sillä joku starttaakin. Ne ei lähde käyntiin, kun laitan virrat silleen, että se starttaa, mutta ei se anna kipinää. Ennen kuin virtaluvun kautta. Oo, näähän tulee tää hyvin huppuuttu vähän bensaletkua. Eli ups! Tän näyttää vähän hässäkältä vielä, kun nää ei oo vittu laitettu. Mutta startti. Tuohon. Voi vitun johto, ei kun letku. Tonne mä laitoin nyt sitten se tollasen. Siihen mä laitan kaikki maajohdot. Eli nyt tulee maa täältä akulta tän maadotusjohdon. Siihen tulee sitten kaikkien ryyppyjen maa. Starttisolenoidin maa. CDI-boksin maa. Virtalukon maadotus. Kaikki tulee sinne.
nyt on akku ihan paskas, mutta keväällä niitä ostellaan sitten isoleja uusia. Katsotaan sitten taas, kun laitetaan, tämä latautuu ja tehdään jotain lisää. Se on morjens!